Tavoite 17 on tukea vahvemmin valtioiden yhteistyötä kestävän kehityksen puolesta. Jotta hyvää kehitystä saadaan edistettyä ihan kaikkialla, valtioiden on toimittava toistensa kumppaneina ja tuettava vähemmän kehittyneitä maita. Usein valtiot jaetaan kehittyneisiin, rikkaisiin teollisuusmaihin ja vähemmän kehittyneisiin, köyhiin kehitysmaihin. Todellisuudessa kehityksen taso kuitenkin vaihtelee ja siihen vaikuttaa esimerkiksi eri maiden asema maailmankaupassa. Maailmankauppa tarkoittaa tuotteiden ja palveluiden kansainvälistä valmistusta, vientiä ja tuontia. Valmistuksen vaiheita tapahtuu kaikkialla maailmassa, kun valtiot ja yritykset myyvät ja ostavat tuotteita. Osalla maista on heikko asema kansainvälisessä kaupankäynnissä ja politiikassa. Syynä voi olla esimerkiksi siirtomaahistorian aiheuttamat konfliktit, köyhyys ja velka. Moni alue kärsii myös luonnonkatastrofeista tai siitä, että muut maat käyttävät hyväksi niiden luonnonvaroja ja työvoimaa. Valtiot ja yritykset ovat kuin verkosto, jossa kaikki ovat riippuvaisia toisistaan. Siksi tarvitaan poliittista yhteistyötä, reiluja kauppasopimuksia ja kehitysyhteistyön kumppanuuksia. Tavaroiden, palveluiden ja energian tuotantotapoja on muutettava oikeudenmukaisiksi ja ympäristöystävällisiksi. Lisäksi on vahvistettava vähiten kehittyneiden maiden asemaa ja vientiä maailmankaupassa. Kehityksen tasoa on tärkeää seurata kaikissa maissa tutkimuksen ja tilastotiedon avulla. On myös jaettava tietoa, teknologiaa ja rahoitusta, jotta kestävää kehitystä voidaan edistää maailman köyhimmilläkin alueilla. Yhteistyö on välttämätöntä, jotta valtiot voivat muuttaa toimintatapansa kestävän kehityksen mukaisiksi.